No niin, päivä on kääntynyt iltaa. Kuovit huutaa pellolla ja lehmät iltalypsyllä. Tervetuloa maaseudulle. Pysähdyin tähän linja-autopysäkille vaihtamaan tuohon Osmo 360 akuun. Niin ne on päivän verran pysynyt tuossa nuo ND-filterit paikalla. Nyt alkaa olla vaan sen verran hämärää, että kohta vois pikkusen muuttaa tuota valotusarvoja tuolta, mutta kokeillaan nyt vielä. Ilta-aurinko sieltä pilkistelee sen verran, että kokeillaan samoilla päiväarvoilla ihan testimielestä, nähdään kuinka paljon illan hämärtyminen vaikuttaa siihen, että siellä nyt on -0,3 EV-valotusta on hierottu alaspäin. Ja sen lisäksi vielä ND-filterit siellä himmentämässä ja luomassa dynamiikkaa väriin ja valoihin. Tällainen on ollut siis päivän perusasetus kameralle tuossa ohjaustangossa.